Eihän tuu kylmä. Ei. Jätskiä talvella. Maistuuko? Joo. Yhtä hyvääkö leipäjuusto? Se on parempaa. No, mikäs on parempaa kuin leipäjuusto? Kaljavelli. Oho, eipä olisi uskonut. Onko sitä päiväkodissa tänään? Ei, kun tänään on juhlat. No niinpäs onkin. No, mutta kaljavellihän on juhlaruoka. Keittiötätien mielestä ei. Kaljavelli, se on ollut aina munkin herkkua. Ja sun mummas Hannele herkkua kans. Ja se isä Olavikin tykkäs siitä. Sun pappa. Niin, se sun iso pappa. Mut arvas, kuka oli sen suursyömäri. No? Sun iso pappas Johannes. Se menee vissiin meillä suvussa. Arvappas, mikä siinä Johanneksessa olikin erikoista. No? Sillä oli kuule synttärit aina samaan aikaan Suomen kanssa. Suomen itsenäisyyspäivänä. Sitten silläkin olis juhlat. Niin, olis. Voit sanoa sitten päiväkodin juhlissa, että juhlitaan samalla sun iso pappaas. Ja kuortanetta. No kuule kuortane, tää on vähän vanhempi. Tää meidän Kuortanejärvi ja tuo Lapuanjoki. Ne veti tänne ensimmäiset uudisraivaajat jo puoli vuosituhatta sitten. Ja tietysti meidän komeat männiköt, ne on meille tärkeitä edelleen. Kuortanen kunta perustettiin tarkalleen 2. heinäkuuta 1865. Tervanpoltto oli silloin tärkeä homma ja sillä saatiin kuule hyvin rahaa. Mikä tervanpoltto? Tervanpoltto. Nykyään sitä polttaa semmoinen Lions Club näytteeksi 3 vuoden välein. Ihan vaan sen takia, että sun ikäskin tietäis mitä se on. Mutta ilman sitä entisään tervanpolttoa ei meillä olisi näitä komeita kaksifooninkisia talonpoikaistaloja. Muistakos, että pappakin kotitalossa on semmoinen kyltti seinällä. Se on kuule tunnustus siitä, että on säilytetty ja pidetty kunnossa niitä taloja, joita silloin tervarahoilla rakennettiin. Niillä se on rakennettu meidän kaunis Antti Hakolan suunnittelema kirkkokin. Ja Haapaniemen pappila, joka rakennettiin vähän myöhemmin tuonne järven pohjoisrannalle. Jaa. Kuule, komeat talot, ne on Kuortaneen ylpeys. On niitä viety muuallekin näytille. Ai, kokonainen talo? Niin, kokonainen talo. Kurssin talo Salmen kylästä ja sen kylkeen Ruonalta Sippolan porttilutti. Me siirrettiin Seurasaareen ulkomuseoon pääkaupunkilaisten ihmeteltäväksi. Jotkut tuuma, että pitäisi hakea se talo sieltä pois kokonaan. Se on niin komea. Muutettaisiko me sitten sinne? Ei. Eikös meillä ole ihan kiva koti tuossa Vilmeikon rannassa? Kerro vielä siitä tosi isosta papasta. Tää meidän Suomi, se on joskus ollut Ruotsin vallan alla ja sitten Venäjä. Mutta sitten oli jotenkin semmoisia sekaavia aikoja ja Suomelle tarjottu mahdollisuus irtautua ihan omaksi valtioksi. Suomi itsenäistyi tarkalleen 6. joulukuuta 1917. Ja täsmälleen samana päivänä syntyi sun iso pappas Johannes yli Hiirolan taloon. Istuu sit nyt. Ei se kersa sun täräjämällä maailmahan tuu. Kuuluuko siitä jotakin? Tarvittaisiko apua? Ei siellä miestä tarvita. Tee jotakin hyödyllistä. Haje lisää puita, lämmitä tupaa. Anna sitkiä kun mänty. Ei sun tarvitse murehtia. Hiki nokkuu. Ja haje lisää puita. Ei lämmin luita riko. Mukulla ja äiteen tarttoon menee. Mennähän. Se on niin, että lapsi on vanhemman peili. Sottaa mallia joka asiassa. Tee jotakin hyödyllistä. Nyt ja vasteres, niin tulee lapsesta
kunnon ihminen. Kyllä minä äiti yhden tenavan saan kasvattaa. Ei sun siitä tarvi huolia. Sinne sais mennä nyt. Ainakin Maria. Ai. Nykkö jo. Voi taivaan tähäre. Kumpi tuli? Poika. Poika. Niin se sitten syntyi. Iso, iso pappa. Ja vahvana ja potrana syntyikin. Hyvä niin. Ei se Johanneksen alkutaival ihan helppo ollut. Ensimmäisen 10 vuoteen mahtui monenlaista. Millaista? Kaikenlaista. Sotaa ja muut. Sä oot kuule aina vielä liian pieni semmosia miettimään. Oli se pappakin pieni. No niin, se taisi olla. Itsenäistymisen alla koko Suomen aatteellinen suunta oli vielä epäselvä, mutta Kuortaneen ilmapiiri oli sitäkin kirkkaampi. Kuortanelaiset olivat monarkisteja ja oikeistolaisia. Täällä luettiin Vaasa-lehteä. Vuoden 1918 sotaa lähdettiin valkoiselle puolelle. Vapaaehtoisia löytyi myös lakonmurtajiksi sinne, missä ammattiyhdistysten voima näytti kasvavan liian suureksi. Ensimmäiset vuosikymmenet olivat talonpoikaisen Pohjanmaan kulta-aikaa. Näille vuosikymmenille osuu myös Heikki Klemetin huomattavin vaikutusaika. Keskeiset talonpoikaisrakennukset, kuten Nisula, Viitala, Knuuttila, Ylinen ja monet muut tulivat kuvatuiksi näissä Klemetin kirjoituksissa ja saivat myöhemmin täysin esimerkilliseen aseman pohjalaistalojen määritelmissä. Hieman toisenlaista rakennusperintöä edustaa kiertokouluseminaariopettajan Karlo Vesalan yksityiskodiksi 1918 valmistunut Vilmeikkö. Myöhempi postineidin talo, joka antaa nykyään nimen koko asuinalueelle. Elettiin myös kansalaisyhteiskunnan kulta-aikaa. Perustettiin nuorisoseuroja, maatalousseuroja, myös Kuortanen urheiluseura Kunto vuonna 1921. Sillat ovat yleisesti palvelleet Etelä-Pohjanmaalla tapaamispaikkoina. Kuortaneellakin esimerkiksi Kuurilan silta sekä komea Sarvikkaankosken silta. Kuopion tien risteyksessä ei ole siltaa, mutta kuitenkin siellä oli nuorison kaikkein tärkein hyppypaikka, soittoa, tanssia, epävirallisia juhlia, pääsiäisvalkeita, ehkä joskus tappeluitakin. Spontaanisti pystyyn nostetut tanhut kuuluvat yhä vanhimpien kuortanelaisten muistoihin. Kuortaneellakin tila koko pieneni, kun torpparilaki mahdollisti ja kannusti lunastamaan vuokratilat itsenäisiksi. Pärjäättekö te nyt? Kyllä me pärjätään. Ja onhan äiteeskin tässä. Niin. Mutta mikä se talo ilman miestä on? Miehiä tarvitaan nyt muualla. Velvollisuutta, niin minä. Eteläisemmässä Suomessa ryssän sotaväki ryöstää ja tekee väkivaltaa. Ne on asestanut niiden kanssa yhteistä ja ruvennut ihan punaa kaartia. Pois ne ajattaa, muuten ne tuloa tännekin. Kyllä minä sen ymmärrän. Kaatiala, Venneri ja Vesteri Heikki on ollut Vimpelissä sotaopis. Niiltä ne oppia saanut. Kyllä nyt vaan on lähdettävä. Eikä meillä täällä mitään hätää oo. Kuha ei tulisikaan. On tuo Johanneskin vielä niin vaivaane. Älä sinä pirua seinähän malaa. Kyllä se tulee ilmankin. Ootko nää edes valmis? Jaa, päivää. Päivää. Siellä hevoskyyti rottaa. Lähdetään Salminmäelle piiskoon mennylle. On valmis. Lähdetään vaan. Hyvästi nyt. Pidä hyvää huolta. Minä pirän. Eikä sun tarvitse meitä murehtia, mutta tuu eheänä takaisin. Hyvästi äitillekin. Hyvästi. Se sota ei kestänyt kuin muutaman kuukauden, mutta montaa lähtiä täällä Kuortanellakin jäätiin kaipaamaan. Ne lepäänyt sankarihaudoissa. Mutta Johanneksen isä tuli kotiin ja näki, kun se kasvoi ja pulskistui. Siitä se elämä vaan alkoi sitten pyöriä eteenpäin. Työnteko oli silloin ihan erilaista. Ei ollut koneita, vaan kaikki piti tehdä käsiin ja kovalla työllä. Ei se silti pelkkää kurjuutta ollut. Osattiin silloin kyllä iloitakin. Oliko ne hippaa? No pienemmät leikki puuhevosilla tai ehkä ampui lötkäpyssyillä. Ja nuoret kävi tansseissa hyppöllä, vaikka se olikin kielletty. Järviluhdilta heinätöiden päätteeksi saatettiin lähteä tieristille tanssimaan. Sinne ne varmaan kuortaneen vankat pelimanniperintetkin juontaa.
minä sellainen kuurtanehen nokiotta. No pöh! Ekkö muka järviluhurilla nähnyt, kun heilui viikatteheni kanssa kuin hirvi, vaikka vettä oli tähän asti ja pohoja pelkkää muuttaa. Lähde sinä mun kans. Minen tuo naamasta huoli? Minä onkin niin ruman ottaan oikein komia. Et sun kanssa on vahvempaa ottanut kuin nuo suuret puheet. Mitä sitä mitään, kun kieltolaki kieltä. Vaan raja se on raittiurellakin. Reilusti eletähän vaikka päivä vähe. Tehdään sinun likat se piirin, nähdään onko niistä suurisuudesta mihinkään. Se isä ja äiti Elias ja Anna ei tansseihin osallistunut. Elias tykkäs urheilla, jos arki askareilta jäi aikaa. Kuortaneen kunto perustettiin jo 20-luvun alussa. Hiihtoa, vapaa urheilua ja pitkä palloa harrastettiin kuule innokkaasti. Oliko se pallo pitkä? Ei, kyllä se oli kuule ihan tavallinen. Pitkä palloa pelattiin ennen nykyistä pesäpalloa. Ja muuten yleisurheilua kutsuttiin siihen aikaan vapaa urheiluksi. Niin se varttui Johannes seuraavalle vuosikymmenelle. Vuosikymmen sisältää yhden historiamme kaikkein vaikeimmista ajoista. 1920-luvun lopun lama ja sitä seuranneet pulavuodet vaikuttivat vielä 1933. Suojeluskunta toimi Kuortaneella erittäin aktiivisesti. Sen rinnalle perustettiin Lottasvärdin paikallisosasto. Ja suojeluskunta muun muassa yhdessä juuri perustetun urheiluseura Kuortaneen kunnon kanssa talkoo työnä raivasi ja rakensi sen urheilukentän, jolla eliittikisojakin nyt pidetään. Polkupyörä kuului 20-luvulla jo joka talouteen. Se vapautti tavallisen ihmisen liikkumaan. Ei tarvinnut enää omistaa hevosta päästäkseen naapuripitäjään tai vaikkapa kaupunkiin asti. 30-luvulla maailma pieneni entisestään. Edistys uskovaltasi alaa, nähtiin ensimmäiset autot ja kuultiin radiot. Tehtiin myös viimeisiä järvien lasketuksia. Leppälän kyläläisille tärkeä Mertajärvi laskettiin 1930. Nähtiin montakin keskeistä pitäjälle ilmettä antavaa rakennushanketta. Ruona Meijeri 1929, Uusi Salmen silta 1932 ja urheilukenttä 33. Kuortane oli pelimanni pitäjä. Klemetti kerskuu, että hänen lapsuudessaan kaikki osasivat soittaa klarinettia tai viulua, myös palkolliset. Vielä 1930-luvulla musiikki oli kaiken kansan harrastus. Klemetin oma vaikutus järjestäytyneeseen musiikkielämään oli valtava. Hän kuljetti kuoroja, laulujuhleja ja orkestereita ympäri Eurooppaa ja Pohjois-Amerikkaa ja kehitti musiikkialaa myös tutkijana. Kuortaneelle hän oli perustamassa soittokuntaa, kirkkokuoroa ja vaikutti puolisonsa kanssa myös monien muiden kuorojen toimintaan. Maailmanmeno muuttui. Postinkuljetus kehittyi ja aviisien eli sanomalehtien tilaaminen yleistyi. Johannekselle, niin kuin monelle muullekin, tuli siihen aikaan Vaasa-lehti. Ja 30-luvulla postinkuljetti Oy Linjavaunu AB:n Vaasan virat vuoro.
mutta vielä pitkä oli Kuortanen postilla erikseen aikataulut autokautta ja huoneenkeli hevoskautta varten. Olisiko kiva, jos meidänkin posti tulisi hevoskyydillä? Olis. No, kuule, Johanneskin ajeli pitkään vielä hevosella. Heikki Klemetti, joka on yksi kuuluisimpia kuortanelaisia. Sillä taisi olla täällä päin 20-luvulla ensimmäisten joukossa auto. Vaimo oli ratissa ja Heikki istui vierellä. Se Heikki oli täältä kotoisin. Se oli lukkari Herman Klemetin poika, mutta muutti jo nuorena Helsinki. Se oli musiikkimiehiä. Oli lauloja ja kuoromiehiä. Mekin lauletaan kuorossa. Niin, päiväkodissa. Ja pian päästikin esiintymään. Joko se on jännittää? Vähän. Kuule sitä Heikistä. Se ei ollut mikään käytännön mies. Siltä ei onnistunut edes hevosen valjastaminen. Saatikka autolla ajo. Oli sillä lupa ajaa. Mutta kun se kerran oli autolla ajoa kokeillut, niin se oli sanonut siitä, että... Tämähän on jännittävämpää kuin Matteuspassion johtaminen. Klemetit. Ne oli tärkeitä kulttuurivaikuttajia siihen aikaan. Niillä oli kesäkoti Heliä ja myöhemmin sitä täydentämään rakennettiin Armila ja sitten tuli sauna ja saunakamari ja tietysti autotalli. Kesää tulo huudettiin aina, kun nähtiin auto tiellä. Sitä sanottiin Klemetin vortiksi. Kuortanehelle tuloa kesä, aina meidän mukana. Niin se sanoi. Kesäsi armirouva johti täällä Kuortaneen laulajia ja siinä lauloi myös Johanneksen äiti Anna. Se on sun iso mummus. Kuunteles. Armi, kultaseni, nyt jotain komiaa. Minä olen Ruuski Kuortaneelta, Greta Maijan poika. Minä olen Ruuski ja Greta Maijan poika. Hei, minä olen Ruuski Kuortaneelta, Greta Maijan poika. Ja helposti vaan yli Karin yllin poika, sillä minä olen Ruuski Kuortaneelta, Greta Maijan poika. Ja helposti vaan minä tuon yli Karin yllin poikan, sillä minä olen Ruuski Kuortaneelta, Greta Maijan poika. Minä olen Ruuski Kuortaneelta, Ruonan sillan päästä. Minä olen Ruuski ja Ruonan sillan päästä. Hei, minä olen Ruuski Kuortaneelta, Ruonan sillan päästä. Ja ittiä en sääli, enkä kauhavan poika, sillä minä olen Ruuski Kuortaneelta, Ruonan sillan päästä. Ja ittiäni en surkele, enkä kauhavan poika, sillä minä olen Ruuski Kuortaneelta, Ruonan sillan päästä. Komiaa on, komiaa on. Kappalehet pitää osata vaikka päällänsä seisoen seipähän nenäs. Tai vaikka pirun nenän päällä hyppiis. Suojeluskuntatoiminta oli tällä vuosikymmenellä aktiivista ja iso pappa Johannes osallistui useampana kesänä suojeluskunnan kesäleirille Aholan kankaalla. Alussa siellä ollut kuin männikkö ja lipputanko ja asuttiin teltoissa, mistä Johannes tykkäsi oikein kovasti. Ottakaa tiukkaan ne kepit, mutta ensimmäinen tuulenpuska niitä kaara. Täällä on Holankaukalla sitten pojat, kelpaa hengittää raitasta ilmaa.
On männikkökin paremmasta päästä, vaikkei keuhkotauti parantavaksi kelvannutkaan. Miksikä? Keuhkotauti parantavaksi. Tää kankahan maa mittari ihoalto, mittas ja pyykitti. Mutta härmäläisethän sen parantaa sitten vehkeillä tittänessä. Se paree meille. Kyllä tällä kerpaa sotapoikaa käsellä eri pitää. Ja muu renki. Siinä on jo pysyy. No se jää nähtäväksi. Pankaa ittänä valmiiksi. Ruonalle lähdetään kohta Einehen jälkeen ja ampumaharjoitukset on illalla. Se on joka vuosi Ruonan reissu. Hyvä se sulle tekö sinne patikoora. Saat tietää vanhemmistakin sorista. Mistä? Eikö muka tiedä, Ruonalla ja Salmella on sorittu jo 1800-luvun alusta. Mä haluan hakkapelittää. Siitä mä saan tietoa, jos tarvitsen isälle tuloa. Mä odotan ampumaharjoituksia. Mä odotan pikkulotti, jos ne mahtuu samalle leirille. Kyllä se on typerä. Ne tänne tuu. Tämä on miesten leiri. Kyllä se olisi Johannes sulkis suu naurus, jos Maija tänne pyrähtäisi. Saisitte lueskeille yhdessä kotiliettä. Oh, siinä. Tai hopia peiliä. Antakaa olla, mä sanon. Ette mistään mitään tiedä. Meidän pitää mennä. Ruonan ja Salmen taistelusta kertoo nykyisin muistopatsas Nurminiemessä ja opastuskeskus Ruonan kylätalolla, siellä entisellä kansakoululla. Ja sittenkö iso pappa täytti 20 vuotta, meni kehitys kuortaneella eteenpäin. Sodat 1939-45 olivat synkkä kärsimysnäytelmä koko Suomelle. Talvisodassa joukko-osastot koottiin vielä paikakunnittain. Kuortanelaiskomppanian murheen päiväksi koitui Taipaleenjoen taistelu 16.12.39. Sodan jälkeen oli epävarmaa, miten tämän maan käy ja miten oman nuorison tulevaisuuden kanssa käy. Kuortanelaiset turvautuivat koulutukseen ja perustettiin yksityisin varoin Kuortaneen keskikoulu. Sen verran hyötyä sentään sodastakin oli, että monenlaisen materiaali- ja tarvikepulan vuoksi Paraisten kalkkivuori Oy päätti aloittaa Kaatialassa kaivostoiminnan ja se jatkui sitten 3. vuosikymmentä. Viime aikoina on muisteltu sotavankeja paikkakunnan työvoimana. Kuortaneen sotavankikertomuksissa erottuu samoja piirteitä kuin sotavankimuistoissa yleisemminkin. Vangit olivat mukavia ihmisiä, heitä kohdeltiin hyvin ja he ymmärsivät, että heillä oli hyvä olla, eivätkä he olisi halunneet lähteä takaisin Venäjälle. Väkiluku oli sotien jälkeen siirtolaisten vuoksi suurimmillaan. Heidän tiedettiin käyttävän sieniä ruokanaan. Kuortaneelle siirtyi sodan jaloista useita satoja siirtolaisia Jaakkimasta, Uukuniemeltä, Impilahdesta, Suistamolta ja Pyhäjärveltä. Heidän vaikutuksensa näyttää kuitenkin jääneen varsin vähäiseksi. Vuonna 1949 kunnan alueella asui 266 siirtolaista, mutta 80-luvun lopussa Kuortaneen karjalaisten yhdistyksessä oli enää hieman toistakymmentä jäsentä. Radiot, siihen aikaan sanottiin fonografit, ne yleisty Kuortaneella. Aluksi niitä oli vain muutamilla ja koko naapurusto kokoontui niitä kuuntelemaan. Itäpuolella Kuortanetta kuulemma perittiin 25 pennin pääsymaksukin. Mikä on penni? No se oli siihen aikaan rahaa, ennen meidän senttejä ja euroja. Johanneksenkin kotiin tuli radio ja iso papän 20-vuotispäivänä vietettiin juhlava hetki, kun radiosta kuunneltiin Suomen itsenäisyyden julistus itsensä Svinhuvudin lukemana, vaikka Kyösti Kallio olikin silloin meidän presidentti. Suomen eduskunta on 15. päivänä viime marraskuuta nojaten maan hallitusmuodon 38. pykälään julistautunut korkeimman valtiovallan haltijaksi sekä sittemmin asettanut maalle hallituksen, joka tärkeimmäksi tehtäväksi on ottanut Suomen valtiollisen itsenäisyyden toteuttamisen ja turvaamisen. Tämän kautta on Suomen kansa ottanut kohtalonsa omiin käsiinsä, ja nykyiset olot sekä oikeuttavat että velvoittavat sen siihen.
Suomen kansa tuntee syvästi, ettei se voi täyttää kansallista ja yleisinhimillistä tehtävänsä muuten kuin täysin vapaana. Vuosisatainen vapauden kaipuumme on nyt toteutettava. Suomen kansan on astuttava muiden maailman kansojen rinnalle itsenäisenä kansakuntana. Tämän päämäärän saavuttamiseksi tarvitaan lähinnä eräitä toimenpiteitä eduskunnan puolelta. Suomen voimassa oleva hallitusmuodo, joka on nykyisiin oloihin soveltumaton, vaatii täydellistä uusimista. Ja siitä syystä hallitus nyt on eduskunnan käsiteltäväksi antanut ehdotuksen Suomen hallitusmuodoksi. Ehdotuksen, joka on rakennettu sille perusteelle, että Suomi on oleva riippumaton tasavalta. Katsoen siihen, että uuden hallitusmuodon pääperusteet on saatava viipymättä voimaan, on hallitus samalla antanut esityksen perustuslain säännöksiksi tästä asiasta sekä samalla eräitä muitakin lakiehdotuksia, jotka tarkoittavat tiivittää kipeimmät uudistustarpeet ennen uuden hallitusmuodon aikaansaamista. Juhulavalta se kuulosti. Komiasti se kuuluu. Niin, se olisi Johanneksellakin tänään syntymäpäivä. Onneksi olkoon, Johannes. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos. Kuka se tyttö on? No se on Johanneksen vastakihlattu morsian Maija, sun iso mummus. Se on nätti. Niin on. Ja Johanneksella ja Maijalle syntyi mun pappa, sun iso pappa Olavi. Kun Olavi oli nuo vuoren vanha, jouduin samaan tilanteihin kuin isäni aikanansa. Piti hyvästellä perhe ja lähteä huolehtimaan isän maasta. Sinne Yliön koululle. Sinne. Lotat hoitaa muonituksen. Alavurelta sitten junalla eteenpäin. Mitä ne sinne Kannakselle? Linnoitustöitä. Tiedän mitä siellä tulee. Tässä oikein osaa mitään sanuakkaa. Kyllä kauhiaa täm on. Kertausharjoitukset näm on. Minä tässä olisin joutilahampi. Vielä se voi sullekin tulla eteen. No pitäis munkin olla siellä Lottia auttamassa. Tärkeämpi sinä oot nyt täällä. Olavin kanssa. Pitää mennä. Vaan jo marraskuun lopussa tilanne muuttuu. Alkoo talvisota ja Johanneskin joutuu Taipalehenjoelle ja siitä Vuosalmelle. Lottia meiltä palveli melkein 100, niin täällä kotirintamalla kuin sotatoimialueellakin. Yhteensä talvi- ja jatkosodat vei kuurtaneelta 215 miestä. Oi, kallis Suomenmaa, sun koskiesi kuohu ja honkiesi huumina. Sun mun kuunnella, kunnes hetki läppöni lyö. Ei toista armaampaa voit maailmassa löytää kuin tämä köyhä kotimaa. Jonka kauniiks on kasvatellut tahtojemme työ. Korpes Rainio, kultavainio, Raatain luonan nyt meidän vuoro on. Sulle tahdomme suoda kaikkemme, puolesta seistä saakka kuolohon. Oi, Suomi synnyinmaa, Suomelma hassun poikasi onnellisena nukahtaa, kun hän hengensä hallan sulle antanut on. Ei muuta kunniaa, kuin kuulla kummultansa sun kuusiesi kuiskina, kun sä kätkenyt olet hänet viime lepohon. Mulla oli sorassa Jumalan siunaus. Pääsin eheänä takaisin. Ja päätin notta, elämäni rakennan siten, notta mun lapsella ja muilla olisi hyvä olla. Sillä mielin jatkoon eteenpäin. Heikki Kurikka oli perustanut Saha Länsirannalle 1919.
mutta voimakkaimmillaan toiminta oli 1940-luvun lopussa. Sahan alue oli kuin pieni kaupunki, ainakin kuurtanelaisten mielestä. Kokonaisuuteen kuuluivat mylly ja saha, myyntiosasto sekä nahkan, tervan ja tärpätin valmistusta. Tavaraa vietiin 5 kuorma-autolla Alavuden asemalle ja rautateitse Vaasaan. Sahakin pyöri 2 vuorossa ja se työllisti 38 ihmistä. Hakkuu- ja ajomiehet mukaan luettuina työllisyysvaikutus oli noin 150 henkeä. Yritys tuli tiensä päähän 1962 väärinkäytösten saattelemana. Pohjanmaan urheiluopisto valmistui keväällä 1950. Se oli ensimmäinen maakunnallinen urheiluopisto Suomessa. Kun muutkin maakunnat alkoivat viritellä opistohankkeitaan, eteläpohjalaiset lohduttivat opetusministeriötä vakuuttamalla, että kyllä opiston pystyttäminen omin voimin vaatii niin paljon talkoohenkeä, että tuskin sellaista muista maakunnista löytyy. Tällaisena yhteisenä voimannäyttönä ja yhteisen tekemisen paikkana kuortanelaiset mielellään opistoaan yhäkin katselevat. Koko kunta näytti saaneen liikuntakärpäsen pureman. Urheilukenttää kunnostettiin, kansallisia hiihtokisojakin järjestettiin ja Kukun maja rakennettiin vuonna 1952. Ja Kuljuvuoreen tehtiin jopa hyppyritorni. Sivistysliike näkyi paitsi ruumiinkulttuurina myös koululaitoksen kehittymisenä. Keskikoulu aloitti vuonna 1947. 1950-luku on myös taidemaalari Iivari Honkolan keskeinen vaikutusaika. Iltaa. Iltaa. No iltaa. Se on koko Ylihiiroalan perhekunta sitten liikkeellä. Pitää välillä maalimaa parantaa. Kylälti hitoiskas. Iltaa. Tervehippa Olavi sinäkin. Iltaa. No sehän meni komiasti. Minkäs ikäinen Olavi on? 9. Notta sopivasti. Koulu ikäinen. Kun nyt vaan saa taas meillekin se keskikoulu. Hyväs mallissa, joo. Meinatahan Anua lupaa sen aloittamiseen jo tänä syksynä. Koulutus on tärkeää, jos meinataan itsenäisenä pysyä ja Suomia tulee vähän rakentaa. Ja auttaa se meidänkin tenavia paremmin pärjäämään tässä maailmassa. Vaarojen keruuhin on kannatusyhdistys jo perustettu. Ja parissa viikossa on tullut jäseniä jo paljon. Ja jäsenmaksusta on kertynyt siellä alkupääoma. Ja keräyksillä, niillä saa rahan lisää. Niin, on se kuntakin luvannut avustaa. Totta kai. Seurakuntatalossa olisi muuten hyvä tila. Sehän on entinen koulu. Kuulemaan itse Evertti Soini kehottanut Erkki Seppääkin rupiamahan rehtoriksi. Siinähän olisi rehtori likellä koulua, kun asuu samassa talossa. Kyllä se olisi pastorina ihan tai rehtorina ihan yhtä hyvä kuin pastorinakin. Kyllä. Ja toinen hyvä olisi Honkola Iivari. Jos se saisi kuule meidän kersakki taiteilijouksi. Honkolan taululla on nyt kysyntää kuin kaikeston pulla. Kelapaan sen taulut lahajoksi ja seinille. Niistä ihmiset kovasti tykkää. Kyläläisetkin on nyt koulun puolesta. Jos ei valtion apua tipu, niin pyöritetään keskikoulua vaikka ominsa. Vai mitä Olavi tuumaa? Pyöritään vaikka maailman tappiin. Olipa se. Kylläpä poika lohkaasi. Kyllä. Keskikoulua pyöritettiin yhtenäisenä 3. vuotta, ennen kuin sitä valtionapua tuli. Sen aikaa pastorikin toimi rehtorina ilman palkkaa. Honkola Iivari toimi opettajana 20 vuotta. Teki se muutakin kuin maalasi tauluja ja opetti. Kuurtanehen kirkon sankaripatsauskin on sen tekemä. Länsirannan sahaltako ne on? Sieltä. Olisiko se nyt päässyt kesäpestihin? Ja sahalle? No mikään ottei. Vaan kyllä sua täälläkin tarvitaan. Meidän uusi Fergusoni tarttoo hyvän talle. Saanko minäkin sitten sitä ajaa? Uutta Fergusonia? Tietenkin. Sun pitääkin. Ei maataloutta enää peläkällä miesvoimalla pyöritetä. Tarvitaan koneita ja miehiä, jotka osaa niitä käyttää.
Voisin minä alkaa itsekin tienata. Niin muualla kuin tässä omalla tilalla. Palakkaa koot vailla. Kuinka siellä kaatialas? No se on louhostyömaa, ei sinne nuon pieniä oteta. Siellä lohitaan vartsia ja maaseläpää. Ne erotetaan murskaamalla ja lajittelemalla. Kyllä mä tiedän. Kovasti, ootkin viisas. Mitä niillä tehdään? No, maaseläpää tarvitaan lasi- ja keramiikkateollisuudessa ja vartsia rautateollisuudessakin. Löytyisikö sieltä jalokiviä? Soran jälkeen kaikesta on pulaa ja kaikkia tarvitaan. Notta, kai niitä jalokiviksikin voisi sanoa. Timantteja rupinia mä tarkootin. Geologiksihan sun pitäis opiskella, kun kivet nuan kiinnostaa. Sulla on poika hyvä pää. Tulokahan puoliselle sieltä. Jaksatte sitten paremmin tallin seinää iltaseen asti nakuttaa. Jaa, annaan mennä. Kaatialaan jäi paikalle kaksi avolouhosta, jotka täyttyivät verellä. Myöhemmin kaatiala tuli tunnetuksi sukellusharrastuksen parista, mutta siitä me ei silloin vielä tiedetty mitään. Meillä oli toisenlaiset urheilut ja niissä tärkeät vaikuttajat, Asko ja Impi Jokinen. Soran jälkeen Asko valittiin Svullin Etelä-Pohjanmaan piirin toiminnan johtajaksi ja Impi taas Suomen naisten kasvatusliiton alueelliseksi toiminnan ohjaajaksi. Kuin Terijoen hiekkarannat. Sano Asko Aholan kankahasta, jossa suojeluskuntatoiminnan lakkauttamisen jälkeen pirettiin leiriä nuorisotyön ja liikuntakasvatuksen merkeissä. Tänne se pysyvä kurssikeskus pitää saada, urheiluopisto. Siellä voimme kasvattaa sellaista tervehenkistä nuorisoa, jonka käsiin voimme isänmaamme tulevaisuuden luottavaisena antaa. Niin perustettiin Etelä-Pohjanmaan urheilijoiden tuki ry, eli EPUT. Vuokrattiin Aholan kankaa pohjoispääty ja aloitettiin varojen keruu. Hei se helppoa ollut. Kaikest oli pulaa, kaikkia säännösteltiin ja inflaatiokin söi kerrytettyjä varoja. Opiston perustukset kaivettiin kökkätyönä, mutta silti ei rahaa piisannut. Asia ratkaistiin pankkilainalla, jolle jokainen eppujen hallituksen jäsen antoi omaa velkaisen takauksen. Niin vahvasti oltiin asian takana. Opiston vihkiäisiä vietettiin maaliskuussa 1950. Siellä nähtiin myös Impi Jokisen voimisteluryhmän esitys. Heikki Klemetti oli aikoinansa perustanut Kuortaneelle soittokunnan. Muutaman kerran toiminta oli kuollut kokonaan, mutta 1954 se syntyi sitten uudelleen. Niin että ei ne oikeasti vielä tuolla avajaissa soittaneet, mutta komeahan sekin olisi ollut. Siitä jatkui elämä eteenpäin. Johannes tuli miehen ikään ja täytti 40 vuotta. Vaikeista ajoista selvinnyt Kuortane katsoi taaksepäin ja alkoi muistaa omaa menneisyyttään. Perustettiin muistinpaikkoja. Suomen sodan muistomerkin laatta paljastettiin 58, Klemetti museo perustettiin 57 ja talomuseo 58. Tuona kesänä
kuortaneella pidettiin maatalousnäyttely ja sen kävijöistä saatiin vielä museoille runsaasti näkyvyyttä. Eräänlainen maaseutuyhteiskunnan huipentumakin nähtiin 50-luvun lopussa ja 60-luvulla. Eloiset ja toimeliaat kylät sellaisena kuin vanhemmat ihmiset ne edelleen muistavat sijoittuvat juuri tuohon aikaan. Maatalous- ja kyläkeskukset olivat laajimmillaan. Maaseutu alkoi koneistua. Sen merkkinä tienvarsiin ilmestyi kuskipukkien eli maitolaiturien ketju. Ja valtiokin edisti Kuortaneen kehitystä sen verran, että jo ennen talvisotaa aloitettu maantieyhteys Mäyrystä Veneskoskelle vihdoinkin saatiin avatuksi, jolloin tieyhteys täältä maakuntakeskukseen lyheni huomattavasti, kun enää ei tarvinnut kiertää Lapuan kautta. Sota- ja jälleenrakennusaika jäi lopullisesti taakse. Monella tapaa siirryttiin nykyaikaiseen elämäntapaan. Uutta oli myös vapaa-aika. Yhä useammat perheet alkoivat viettää suunniteltuja lomia. Yksi merkittävä syy mökkirakentamisen lisääntymiseen oli Länsirannan sahan konkurssi ja sen maiden lohkominen kesämökkitonteiksi. Näin sai alkunsa Saharannan vapaa-ajan asuntoalue. Mellinniemessä huvilayhdyskunta oli syntynyt jo 25 vuotta aikaisemmin. Suomi elpyi sotavuosista ja Kuortane kehittyi. Lokakuussa 1957 Kuortaneelle vahvistettiin oma Ahti Hammarin suunnittelema vaakuna. Mikä kala siinä on? No se on kuule kuha. Etkö säkin tykkää kuhakeitosta? Joo. Kuha on Kuortanejärvi yleisin kala ja onhan kuule meillä sen mukaan nimetty järvikin. Kuhajärvi. Tuo vaakunan kuha on peräisin pitäjän vanhasta Sineetistä. Mitä nuo liekit on? Joo. Ne liekit viittaa tarinahan Kuortanejärven palosta. Kerrotahan, että rasulaisten tervahauta oli kerran päässyt poksahtamahan Valakiahan. Ja kaikki tervat valuu järveen. Tais valua hauran vieressä olleista tynnyriistäkin, niin otta sillä lailla se järvi sitten paloo. Menneisyyttä alettiin pitää arvossa ja Johannes ja Maija oli osallistu aktiivisesti kotiseututyöhön. Maija oli ryhtymässä 40-luvun puolivälissä perustetun Kuortane-seuran sihteeriksikin. Sen ansiosta tuli ne ensimmäiset 55 talonpoikaiskulttuurisäätiön kunnia kilpeä näihin meidän komeisiin perinnerakennuksiin, sinne papan kotitaloonkin. Ja sitten vuonna 1954 ilmestyi ensimmäinen Kuortane-seuran joululehti. Me haluttiin huolehtia, että tulevatkin sukupolvet oppis tuntemaan juurensa ja oppis kunnioittamaan isiensä työtä ja perintöä. Me haluttiin Kuortane-seurassa saada oma kotiseutumuseo, että tulevatkin tietäis, kuinka täällä on eletty. Iso mummu ja moni muukin. Ne oli päämäärätietoisia tuon talonmuseon suhteen. Kuortane-seuran joululehden myynnillä saatiin kerättyä varoja kassaan. Ja Hynnilästä löydettiin komea rakennus talomuseoksi. No on se hyvä, että Lemettimuseo avajaiset pidetään samaan aikaan. Paljon täällä on väkiä. Niin se sovittiin vuosi sitten, kun Armi Klemetti Kuortane-seuralle kesäkotinsa lahjoitti. Nyt kun on maatalousnäyttelykin samahan aikahan, niin saadaan väkiä leviämmältäkin. Se on tuo meidän Olavikin ollut järjestelytoimikunnassa. Ja maatalousnäyttely. Joo, siinä minä on ollut kuin muukki. Kyllä niidenkin eteen on työtä tehty. On poika tullut sukuhusa. Se on nyt hyvä Seinäjoelta meidän nähtävyyksiin päästellä, kun ei tarvitse enää Lapuan kautta kiertää. Niin juu. Saatiin vihdoin viimehen se Mäyry Veneskoskitiekin valamihiksi. Johan se jo ennen talavisotia aloitettiinkin. No olokaa nyt jo hiljaa. Katellaan. Se ei meinaa Olavi jaksaa kuunnella. Sillä taitaa olla kyllä jotain mielenkiintoisempaa mielessä. Se kiusaa tuota tyttöä. Niin taitaa kiusata. Se on Marjatta. Se on mun mummu, sun iso mummu. Ei näytä mummulta. Kuule, se oli tuohon aikaan vielä nuori. No, eipäs häiritä enempää.
Talomuseon avajaiset oli siinä mielessä merkittävät, että siellä mun pappa ja mummu sitten tapasivat toisensa ja ihastu oikein kovasti. Yäk. No ei se ollut niille yäk, vaan ne meni kihloihin ja sitten vuonna 1962 naimisiin. Niille sattui semmoinen huvittava yhteen sattuma, että ne saa ajella häämatkansa Kuortane ensimmäistä pikitietä pitkin. Mäyry Veneskoskitie oli kuule just saanut päällysteen. Sotavuosina kuule tanssit oli kielletty, mutta sodan jälkeen koko meidän urheilukenttä peruskorjattiin ja tanssilla vaan kunnostettiin talakootyönä. Kukuun majalla sitten mamma ja pappakin kävi tansseissa. Taivaan kuulauru suu, vaan nähdä sais ukon kai. Vai yhtä ei lausuttu ääneen, sen uskoimme mielemme jääneen. Silloin uskoin, että aivihan, meille kuutamolla muut ihan, että toisiamme tavataan luona vanhan peräjään. Silloin luulimme kai molemmat, että päättymättä jatkuvat hetket onnelliset ihana luona vanhan peräjään. Eiku tangua! Täällä soitetaan tangua! Sul kansas onnekkaina, kerran pilvilinnan löysin parhaimman. Haaveet kuin uni häipyy unholaan. Toiveet miksi turhiksi jäivät vaan. Sulukses kulta aina, tyttöllemme unelmani kauniin. Kyllä täällä muutakin saa soittaa kuin tangua. Niin se Olavi jatkoo elämänsä ja hyvä poika se oli. Se alkoi politikoimahan ja oli parin vuoden päästä jo kunnallisvaalis ehdokkahanakin. Meni kirkkahasti läpi. Hyvä, mun oli puoli vuosisattaa täyttää ja kattua tulevaisuuteen. Maaseudun rakennemuutos oli salakavala, mutta lopulta kuitenkin hämmästyttävän nopea prosessi. Koneellistuminen kiihtyi, tuotanto tehostui ja kasvoi. Se, mikä näytti ensin kehitykseltä, merkitsi samalla myöskin työttömyyttä, Ruotsin siirtolaisuutta ja pakettipeltoja. Alkoi näkyä myös ympäristönmuutoksia. Järvien rehevöityminen, Lappakankaan, Lahdenkankaan ja Kohtakankaan soranottoalueiden perustaminen. Kantatie 66 peruskorjaus oli iso soratyömaa. Kuortaneella sanotaan, että Seinäjoki on oikeastaan rakennettu Lappakankaalle. Koululaitos koki suuria muutoksia. 1960-luvulla Kuortaneella hiljeni 6 koulua ja vuosikymmenen päätteeksi lopetettiin vielä yhdessä Lapuan kanssa ylläpidetty Tampparin koulupiiri. Kyläkouluja lakkautettiin, mutta muuten koulutoimi laajeni. Yhteiskoulua laajennettiin, tarvittiin lisärakennus, urheilulukio perustettiin. Peruskoulu-uudistus yhtenäisti koulujärjestelmää paljon enemmän kuin vielä 1970-luvun alussa osattiin aavistaakaan. Kohoava elintaso
loi sitten Kuortaneelle kokonaan uuden yritysmuodon, kun kesämökkien tultua muotiin Kuortaneelle syntyi useita hirsihuvila veistämöitä. Ja niiden osuus oli jo pitäjällä niin keskeinen, että nämä veistämät yhteensä olivat monta vuotta Kuortaneen suurin työnantaja. Ja saman elintason nousun seurauksena myöskin Kirkkorantaan alkoi yhä enemmän tulla uimareita eri puolilta maakuntaa niin, että tällä Etelä-Pohjanmaan rivieralla perinteinen jo ennen talvisotaa aloitettu lottakioski ei enää riittänyt, vaan sen jatkajana, sen perinteen jatkajana tarjoaa nyt huomattavasti monipuolisempaa palvelua kesäpesä. Myös seurakunta aloitti uusia aikaan sopivia toimintamuotoja. Leirikeskus Torppa rakennettiin 66-67 ja vanha pappila sai uuden elämän Haapaniemen hiippakuntakartanona 1968. Torpalla tuli sauna ja ruokalakin valmiiksi. Joo. Ei tarvitse enää Kuisman poikaan. Taivassalla ensi kesänä partioleirillä kaasukeittimellä ruokiansa keitellä. Ja tiekin jo on sorastettu ajoon kuntoon. Ei sentään vielä kantatie 66 veroinen. No, lähitulevaisuudessa 66 huristetaan Pirkanmaalle nuova. Ja sieltä tänne. Sullahan oli siellä huvilalla hommaa ensi kesänä. Tartteekko apua? Sinä se jaksat, vanha mies. 50 vasta käynnistelöä elämäänsä. Niin no, tartteekko sitä apua? Kyllä, apu kelepaa. No niin. Mulla nuo kunnan asiat vie niin paljon aikaa. Vesiverkosto on jo hyvä salus ja eiköhän meidänkin tila siihen sitten liitetä. Äite on nyt niin innostuksisnansa. Jaa, Kuisman tytöstä. Niin. Se on melkein niin kuin teillä olisi nyt yhteinen harrastus, kun molemmat on partiolaasissa. Pistetään meidänkin Hannelle mumman mukaan, kunhan se sitten vähän kasvaa. Joha jo, 5-vuotias kovasti joutaa. Ja sitä paitti, Maija ottaa Hannelle, jos ette te ymmärrä sitä sanua. Niin justiin. Mut lähdekö larulle? Päästään ensimmäiselle lumille. Mikän ottei, jos mä vaan pysyn sun perässä. Mä voitelin jo sun sukset. Laitoin eneen luistua, ottei mun tarvitse sua orotella. Justiin. Pannaas hakien monot. Joo, lähdetään. Mikä torppa on? No se on kuule se meidän seurakunnan leirikeskus. Se oli aikanaansa Saarilan torpparin raivaama vuokratila ja siitä jäi tuo nimi torppa. Johannes oli sitä hääräämässä ja Maija partiotoiminnan kautta. Ja tietenkin Maija, sun mummas Hannele. Nehän asui kaikki samalla tilalla kuin Olavi jäi sisaruksesta hoitamaan tilaa. Olavi ja Marjatta, ne alkoi ottaa vastuuta maatilahoidosta. Ja koneetkin, ne tietysti helpotti maatilan töitä. Ja samaan aikaan Olavilla jäi aikaa hoitaa niitä kunnan asioita. Mitäs sinä täällä murehrit? Ei minä mitään murehi. Tuumaalen vaan. Valtuustoasioita. Ei sun tarvitse kuule Olavi yksin koko kunnan huolia ja murheita kantaa. Eihän nyt toki. Hyvällä maalilla asiat, kun ollaan saatu pitäjähän työpaikkoja. Ei ole tarvinnut väen lähteä ruottihin, vaikka on pitänyt panna pellot pakettiin. No ei ole tarvinnut, kun Laatumetalli, Tiklas ja kaikki muut yritykset yhdessä työllistää jo monta sataa henkiä. Se siirtotekniikka Site Oy:n homma on nyt selvä. Kyllä se meille Kuortaneelle saatiin. Ja sitäkö sinä täällä omaa tyytyväisyyttäs paistattelet? Kyllä tässä tyytyväisiä saadaan ollakin. Niiltä oli kuule lähtenyt kyselyt yli 100 kuntahan ja neuvottelujakin kävi melkein 10 kunnan kanssa. Mutta tänne ne tuloo. No mikäs meidän valttikortti nyt sitten oli? Ne sanovat, että meillä on yrittäjämyönteinen henki. Kato, kun yritysten tarpeet huomioidaan tosisnansa ja rahoitusmahdollisuudet oli maailman parahimmat, kun meidän pankit oli niin myötämielisiä. No, mitäs nyt sitten?
Tiklaksen viereen rakennetaan siis uusi halli, joka vuokrataan sitelle. No sehän tietää työpaikkoja lisää. Ei sun tarvitse täällä öitäs valvua. Niin. Viisautta tarvitaankin, jotta saadaan väki pysymään omassa kunnassa. Teollisuus on nyt tärkeänä, mutta kyllä maataloutehenkin pitää huomioita kiinnittää ja sen kehitysedellytykset turvata. Niin joo, ja pitäähän ihmisillä olla kunnon paikkoja, missä asua. Sinä oot hassu mies. Puhu takalles niin kuin valtuustolle ainakin. Sun kanssa on hyvä harjoitella. No hyviä asuinalueita meillä kyllä jo on. Harjunpuisto, hyväs alus ja eikö siellä Kortesmäessäkin se kaavoitus ole jo valmis? Tuus nyt nukkumahan siitä. Huomenna on uusi päivä. Komia ilta se olisi ollut tässäkin istua. Älä nyt höpäjä, takapuoles vaan jähärytät. Kohtuullisesti pinnisteltiin haastavanakin aikana. Uusia yrityksiä saatiin Sampolaa ja muualle niin, että työttömyysaste säilyi koko maakunnan pienimpien joukossa. Lisää väkiä saatiin kesäasukkaasta, kun mökkiläiset lisääntyi Kuurtanhellan kovaa kyytiä. Niin joo, ja saatiin se meidänkin mökki valmiiksi. Äiti, tahdon limukkaa. Mä käydään uimas ensin. Haluan nyt. Kyllä tuo kahvi on tuossa pysyy, eikä sieltä limukka lopu. Käys kastelemas este. Tossa kans. Äitikin tuloo. Ei, mä jään tähän rannalle kattomahan, notta te ei huku. Äiti, ota kiinni. Kato, terve. Se on ylihirrolaakin lähtenyt pulikoomaan. Terve. Tässä perheen kanssa vaan kesästä lauantaita vietetään. Se tuo Annelle tänne aina haluaa, vaikka mökillä me nytkin oltiin. Samoin meillä. Kersat ruinas koko aamupäivältä pitäis lähtiä. Kyllä sitä olisi meillä tuolla Lapuallakin vettä. Ainakin joen. Mutta kun täällä on näin mahdottoman komia tämä hiataranta. Joo. Täällä kuule kuljetaan Seinäjokia myöre. Eikö ne tätä riveeraksi hauku? Me ollaan kans alettu mielimään omaa kesäpaikkaa. Niin justi. Tontti jo löytyykin, mutta rakentajaa tarvittaisiin. Osaatko sanoa, keltä kannattaa tarjousta pyydä? Voi kuule, pyydä keneltä vaan. Kaikki ne Kuurtanhellalla on hyviä. Sopivan kokoinen mökki kuule, kun löytyisikin. Että mahduttais olemaan koko porukka. Kun ne meidän vanhemman pääntenä, ne on kuule alannut jo riihaamaan. Se on sitä nykymenoa. Isätä kiinni! Pitää vissiin lähteä limukalle ja munkille. Soittele vaan perähän, jos mökkiäsi jos apua tarvitsee. Kun ne meinaa montakin veistäjä. Joo, aivan varmasti kuule. Kiitosta vaan. Joo terve. Katsilla. Eiköhän lähdetä herkuttelemaan. Tiesikös Hannele, että ennen tuota kahviota on Lotat täällä aikansa pyörittänyt kesäkioskia? Ei ne olis arvannut minkälainen trafiikki Kirkkorantahan nykyään on. Sun mummas kertois niistä kuule monta juttua. Sillä lailla lutpiutu se meidän elämä etehepäin. Meidän maatila jatkoi ja kasvoikin. Otin maatilan työt kokonansa haltuhun, vaikkei se Johannes meinannut malttanista luopua. Se sanoo Otta, minä olen nuori mies, vasta 60 täyttänyt. Rakennemuutokseen vastaaminen vei oman aikansa. Kuortaneella uraa uurtava kehitysohjelma laadittiin 1975. Kuntaa tehtiin rivitaloja, luotiin uuden paikallisuuden rakenteita. Kunnan talo valmistui 83. Tervasta tuli Kuortaneen symboli noihin aikoihin. Kekkosen ajan jälkeinen Suomi kehittyi ripeästi koko 80-luvun. Se näkyi myös Kuortaneella. Lions-klubi monta vuotta jahkailtuaan ryhtyi säännöllisesti 3 vuoden välein rakentamaan ja polttamaan tervahautaa. Ja tällä tavoin nuorillekin, tulevillekin nokiottille havainnollistettiin, miksi he yhä edelleen nokiottia ovat. Mikään jakso ei sisällä pelkästään hyviä muistoja. Länsirannan koulupalo on jäänyt monien mieleen koko vuosikymmentä leimanneena tapahtumana. Vuonna 1928
tehty vanha koulurakennus paloi lauantaina 16.1.1985. Kesämökkiläisten lisääntyminen alkoi mukavasti näkyä kaupoissa. Kesäkuukaudet oli parasta myyntiaikaa ja alkoi se vaikuttamaan kesän tapahtumiinkin. Kuurtaneen kuhinoita pidettiin ensimmäisen kerran vuonna 1981 ja 3 vuotta myöhemmin nimettiin tervakuurtaneen symboliksi. Markkinoilla on alusta pitäen riittänyt torikauppiaita niin omasta pitäjästä kuin muualtakin ja ohjelmaakin on aina ollut. Mies oli pettyni, vielä päästä kaikkiin. Aatti yhään taivaan ympästä, ettei poikaan Jumala tulevaisuus. Hän itkee, isä oli saatana, sille valuu. Mikä siltä vastataan? Näytturuman pajan henki on huoneessa. Isä saatana, äkineensä. Isä saatana. Kumppani, hälle tietää vittu. Tai aivan kantaariin, etsin kotiaan. Hän laulaa, isä oli satana. Kyllä valuu, mikä siltä paskataan. Ja tajuttu ruman pojan henki on juoneessa. Isä satana. No, mitäs tykkäsit? Ne soitti aika lujaa. Niin soitti. Kuule, sun mummas Hannele tykkäs tuommoista kovasti silloin, kun se oli nuori. No, Hannelelle helmikuun 3. päivä vuonna 1984 oli jännittävä päivä. Silloin vietettiin Kuortaneen uuden kunnantalon vihkiäisiä. Ja äiti esiintyi siellä juhlissa. Ai mummu? Sitä kuulemma jännitti kamalasti. Se sai laulaa yksin. Tervetuloa. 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 No niin, Hannelle, voitte mennä siihen eturiviin ja pääset siitä sitten mukavasti. Tervetuloa. Me tuumme äitiskasarin edellä, niin ei tarvitse yksin jännittää. En mä jännitä. Joo, hyvä tyttö. No aikuinenhan se jo on. Musikaalinen kuin mikä ja harrastais jonkinlaista. Kenenkähän tullu? Se kulkoo meillä veris. Liikunta ja kulttuuri. Pää ja ruppi tarttoo askarrusta. On se hyvä pienestä opettaa. Taipalahe illaskin Hannele oli jo pikkulikasta asti vaariaan kuuntelemassa. Onhan niitä jo reilut 10 vuotta pidetty. Se on mulle sotaveteraanina kunnia-asia kertoa nuoremmille, mitä heidän isänsä ja äiteensä on tämän maan ja heidän vuoksi uhranneet. Niin. Muistuvat meidän ittenäisyydestä maksetun kovan hinnan. Kyllä isä on osansa meidän likan kasvatuksesta hoitanut. Nyt voisit alkaa ottaa rauhallisemmin. Rentoutuisit välillä. Lähdesmäen Matti onkin jo 10 vuotta pitänyt veteraanille kunto- ja virkistyskursseja. Niin. Että sinne. Niin. Mitä sisä tuumaisit, jos menisit kanssa? No ei. No, mitäs tykkäätte talosta? Joo, komia tämä on. Kyllä täällä kelepaa luottamustehtäviään hoitaa. Ja vaikka rakennettiin, niin kunnan käyttötalous on kunnossa ja palvelut pystytään hoitamaan. Palvelut on pidettävä. Yrittäjyyttä tuettava. Se on ainut lääke, millä kunta pysyy elinvoimaisena. Niin justiin. Ja harrastuksiakin pitää olla. Meidän kansalaisopiston toiminta on väkilukuhun nähden koko maakunnan vilkkainta. Ihmiset, kato, tykkää pitää huolta itsestänsä.
Meidän järvistä meidän pitää huolehtia, kertaa luoja niitä on meille luonnissa. Juurihan valtuusto hyväksyi Löyväjärven kunnostussuunnitelman. Ja Kuortanehenjärvelläkin on roskakalon nuottaus jo aloitettu. Eiköhän isä mennä tuonne naispäin joukkohon istumaan. No niin, sinne. Kato, tästä aiheesta kun isä aloittaa, menee siinä koko ilta. Hannele, ole hyvä. Kalliolle kukkulalle rakennan minä majani. Tule, tule poika nuori, jakamaan se kanssani. Jolle minä sinua saan, niin lähden täältä kauas pois. Muille maille vierahille en sua nähdä vois. Kalliolle kukkulalle rakennan minä majani. Jakamaan se kanssani, jolle minä sinua saan, niin lähden täältä kauas pois. Muille maille vierahille en sua nähdä pois. Samanaikaisesti kunnan kanssa rakensi urheiluopisto. Sen siihen asti suuri hanke Kuortanen halli avattiin vuotta myöhemmin. Ja sitten oli taas vuorossa kunta, joka seuraavalla vuosikymmenellä pystytti urheilulukiolle omat koulutilat ihan sen hallin naapuriksi. Pitkää talouden ylikuumenemista seurasikin ankara lama. Monella mittarilla se oli paljon pahempi kuin 30-luvun suuri lamakausi. Luotiin uudet hallinnon rakenteet. YYA Suomen jälkeen valittiin EU-jäsenyys ja keskeinen rooli yhtenä Euroopan unionin sisäpiirin pelaajista. Kuortanen menestyi näissä muutoksissa yllättävänkin hyvin. Voidaan kyllä sanoa, että hyvinvointi lisääntyi. Teollisia työpaikkoja saatiin muun muassa Leppälän ovitehtaalle. Talinkalmalle valmistui uusi luukkupato 92. Eliittikisoista saatiin valtakunnallisesti näkyvä tapahtuma. Ja kyläkulttuurikin koki uuden tulemisen. Siihen liittyivät nyt kyläseurat, kylätalot ja uusimuotoinen maaseudun kehittäminen. Kaiken huipuksi Joutsenkin palasi miesmuistisen tauon jälkeen pesimään Kuortaneelle 90-luvun alussa. Hieman yllättäväkin havainto liittyy 80-luvulle. Kuortanelaiset oikeastaan löysivät Alvar Aallon muiston vasta tässä vaiheessa. Hänestä kirjoitettiin joululehdessä ja Peltokankaalle paljastettiin reliefi 1989. Neljännesvuosisadan ajan kokeilutoimintana vähitellen kehitelty urheilulukio sai opetusministeriöltä päätöksellään vakinaistamisluvan. Ja kunta puolestaan rakensi lukiolle omat tilat urheiluopiston välittämään läheisyyteen. Näin syntyi urheilulukion ja urheiluopiston muodostama ehyt, monipuoliset palvelut tarjoava toiminnallinen kokonaisuus, jollaista ei ole vielä missään muualla koko Suomessa. 5, 2, hei, 4, 5, 6, 3 ja 3 asti yli. Heikillä
Mennään tuonne. Katsotaan sitä linjaa. Tarttuako isä apua? Kyllä mä vielä omilla jalolla tuu. Niin, tulipas kuuma päivä. Ostettaisiko Aleksi sulle jäätelöä tai mehujäätä? Joo, mä haluun jäätelöä. Saa. Joo. Hyvin muuten nämä eliittikisat toimii, kun ollaan muutama vuosi harjoiteltu. Hommat rullaa. Vaikkei isä olekaan huseeraamassa, eikä pappa. Niin. Tuntuu se Kurtanes pyörivän mua ilaamankin. Ei vaan oo Maijaa enää näkemässä. Kyllä mummakin tykkäis. Mutta mitäs se meidän Aleksi? Tuloako sustakin urheilija? Mistä sen tietää? Vaikka? Saas nähdä. Kovasti se on ainakin kerkiäväänen. No kiinnosti ehti ihan juuri tuo urheilulukion toi. Sinne sen pitää mennä ja akateeminen uraasi. Se on nykypäin. Painimahan sen pitää ruveta. Eikä nuo pieniä jo tätä harjoituksia. Joo, se voisi olla kivaa. Johan nyt toki. Kyllä kukuriviihin mahtuu. Jos saa taas meidän Aleksista samanlainen sankari kuoltiin 70-luvulla. Silloin oltiin huipulla. No se Aleksin tarvitse huipulle pyrkiä. Saahan sitä liikkumisessa olla hauskaa muuton vaan. Münchenissä tuli Risto Björlinille pronssia ja seuraavissa kisoissa Montrealis paini yli iso talon Markku 8. Kyllä Hannele on oikeas. Sitä pitää tehdä mistä tykkää. Mutta onhan tuolla Aleksilla myöskin hyvä pää. Niin on! Jos lukuhommat kiinnostaa, niin lukiohon vaan. Saa se ruppikin siinä samassa liikettä. Älä sinä, Aleksi, kuuntele meidän höpinöitä. Mennään hakemaan sulle sitä jäätelyä. Joo. Uusi isäni mennä. Kyllä mä se urheilulukio sitten kävi. Kovasti tykkäs. Lajiryhmien valmentajat, ne oli meillä kuule alansa huippua. Painikko sä? No sitäkin. Jatko sitten akateemiselle uralle, niin kuin iso pappa Johannes ehdotti. Harmi, ettei se ollut sitä näkemässä. Miksei? Johannes pappa saatettiin hautaan, kun mä aloitin lukiossa. Se oli kova urheilumies ja siksi on harmi, että se ei ollut näkemässä meidän Kuortanen urheiluhapuiston kehitystä. Kuortanen hallin lisäksi on tullut jäähalli ja uusi päärakennus sekä urheiluhotelli. Sehän on nykyään kansainvälinen paikka, missä käy kuuluisuuksia formulakuskeista lähtien. Ja ollaanhan mekin käyty siellä, muistakos? Vauva uinissa. Mä tykkään uira. No niin, nyt talvella voidaankin sitten käydä uimahallissa. Tykkään mä piirtääkin. Hienoa, sitä kuule voidaan tehdäkin kotona. Entä jos josta tulisikin taiteilija? Vähän niin kuin Soile Ylimäyrystä. Kuka se on? No katsotaan. Mä olin niin innostunut yhdestä asiasta, siis omasta työstäni niin paljon, jo niin pienestä, että mulla oli tiukka, selvä visio, jota kohti mä lähdin kulkemaan maalaistytöstä maailmalle. Mutta sitten kun maailmalla nämä näyttelytoiminta 80-90-luvun vaihteessa alkoi lisääntyä, mun piti löytää kotipesä. Taidehallin paikka minusta piti olla synnyin kylä. Sen takia, että mä olin jo kiertänyt maailmalla. Ja kattelin tässä omassa kylässä tämmöistä tyhjillä olevaa maalaistaloa ja sitten paskanen navetta keskellä pihaa, että siinä olisi loistava paikka. Mä olen ikin onnellinen, että se tärkein tavoite, taidehallin tehtävä, olla silta suomalaiseen yleisöön. Ja sitten, että se on kotikylässä, ennen kaikkea kotikylässä, synnyinkylässä anteeksi. Kirkonkylällä oltiin sitä mieltä, että erinomainen juttu, taidehalli tulee nyt Kuortanelle, mutta kun se pitäisi olla kirkolla. Kuortanen on antanut varmaan sopivan kitkan minulle jo kouluaikana, koska kyllähän mä olin tietysti kovin toisenlainen. Mä olin pieni anarkisti jo silloin ja kouluaikana se oli vaikeaa aikaa ja mä en sopeutunut kuvaamattomille tunnille esimerkiksi ollenkaan syystä, että minähän olin tämmöinen pikkuvanha, että mä haluan keskittyä työhön ja mut vapautettiin kuvaamattomille tunneille. Ne oli viisaita nämä opettajat omalla tavallaan, että toiset näki, että tässä on joku erilainen oppilas ja antoivat mulle vapauksia, että mä voisin sanoa, että onneksi ei ollut tarkkailuluokkia silloin. Mä olisin varmaan tarkkikseen joutunut. Sen olen Kuortanen kyllä antanut, että sen erilaisuuden
osin osasivat katsoa myöskin läpi sormien. Uusimuotoinen maaseudun kehittäminen näkyi vireänä kylätoimintana. Euroopan unionin hankerahoituksella tehtiin muun muassa Ruonan Rinkirannan kylätalo 1998 ja haja-asutusalueiden valokuituverkon rakentaminen 2000-luvun alussa. Kehittämishankkeella parannettiin myös luonnonympäristöjä, kunnostettiin kuortaneen järveä. Vesistöjen tila, muun muassa nisoksen umpeen kasvaminen, huoletti kuitenkin monia. Urheiluopistoympäristö muuttui hyvinkin voimakkaasti. Monia maamerkkejä, kuten Maa Uimala ja Eppula, poistui ja toisia tuli tilalle. Sportet Fan, huippu-urheiluyksikkö, urheiluhotelli. Matkailun kävijämäärät kasvoivat ja esimerkiksi Soile Ylimäyryn taidehallista kehittyi tällä vuosikymmenellä koko Suomessa tunnettu matkailuvaltti. Monia keskenään hyviä erilaisiakin tuotteita tehtiin ja tapahtumallistettiin. Tällaisia ovat Kuortaneen kuhinat, Tervaviikko, golfkenttä 2002 ja sellainenkin historian rakennus kuin Piilopirtti 1999. On kuule maisema ja luontokin meille kuortanelaisille tärkeitä edelleen. He liittyy olennaisesti siihen, keitä me ollaan ja miten me kuvaillaan muille, mistä me ollaan kotoisin. Niissä on ollut myös meidän suvulle. Johannes pappa ja Maija mummu, ne oli aktiivisia partiolaisia. Ja vaikka Olavi aikuisika ei ehtinytkään mukaan, oli mun äiti pienestä pitää isovanhempia mukana. Ja äidin kanssa minäkin sitten innostuin luonnosta. Siksikö susta tuli ope? No siksi varmaan. Luonnon tietty, että biologia ne on kiinnostanut mua pikkupojasta alkaen. Ja nyt sitä on mukava opettaakin. Mun äiti oli mukana Kuortanejärvi-hankkeessa, joita oli parikin silloin 2000-luvun alussa. Nämä diat pitäisi olla huomiseksi valmiit. Katopas nyt. Kyllä. Tiesitkös muuten Hannele, että ensimmäinen aloite hoitokalastuksen aloittamisesta on tehty niinkin varahin kuin vuonna 1958? On se pappa tainnut sitä jotain puhua. Sehän oli innokas kalamies. No se kuulema oli sitä. Joo, se oli kalastusseura, kun aikoinaan se pyyti tihesilmäisten katiskojen käyttölupaa roskakalojen pyyntihin. Ja sitten vielä petokalojen suojelemiseksi kuvakuurnas esitettiin kuvalevyjä, johon kalastajia pyydettiin rauhoittamaan kuhanpyyti kutuaikana. 90-luvun lopulta lähtien on ainakin voidaan puhua aktiivisesta hoitokalastuksesta. Totta. Ja näillä hankkeilla on jonkin verran eretty niin, että ulkoinen ja sisäinen ravintokuormitus saataisiin pysymään aisoos. Kyllä, kyllä. No, mitä tuumaat? Joo, kyllä ihan. Kuule asiaa, siinä on. On vaan nyt niin, että tätä tietoa nyt vaan pitää levittää eteenpäin. Kuortanejärven sieto on ylittynyt. Se nyt on se tärkein tieto. No joo. Kyllä sitä kalakannassa on havaittu muutoksia ja syvänteessä on happikatoja joka vuosi. Ja pakko sanoa, että kyllä sitä sinilevää on joka kesä myöskin. Pitäisi saada kaikki puhaltamaan samaa hiileen. No siinä sitä onkin sitten. No, hoitokalastusta nyt ainakin jatketaan. Ja seurataan hajakuormitusta, mitä tuloa maatalouteen ja jätevesiin. Huomenna mun tärkein homma infotilaisuudessa olisi saada paikalliset huomaamaan, että joka ikisellä on mahdollisuus vaikuttaa. Kyllä, justiin näin. Miltä näyttää? Näytäpä nyt. Kyllä kuule hyvää asiaa tässä on, mutta tiedätkö, mä lisään tähän vielä yhden. Valveutuneet kunnanvaltuutetut ja virkamiehet osaltaan huolehtivat siitä, että tuleviin järven kunnostusprojekteihin on riittävät taloudelliset resurssit. Se oli hyvä. Mennäänkö tällä? Kuule, tällä mennään. Siinä oli mun äiti elementissä. Kuule, tuona aikana tehtiin koululle myös semmoinen ympäristöopetuspaketti, jossa oli kivoja tehtäviä meidän kotiseudun luontoon liittyen. Olen minäkin päässyt sitä nyt uunituorena opettajana käyttämään. Katsotteko te kiikarillakin? No ollaan me semmoisiakin luontoretkiä tehty. Vähän niin kuin sun ja äidin kanssa viime syksynä. Oltiin nisoksella ja meillä oli kiikarit ja katseltiin niitä lintuja. Joo, se oli kivaa. No niin, olikin.
Kuortaneen kunta on paljon hankkinut keskustaajamasta maata. Eli me on kaavoitettu ja rakennettu kunnallistekniikkaa ja sen sitten ansiosta niin meillä on nyt monipuolinen ja runsas tonttivaranto. Samoin saatiin uusi market tänne kuntakeskukseen muutama vuosi sitten tämän aktiivisen tontti- ja kaavapolitiikan ansiosta. Yritystilajärjestelyissä kunta on ollut vahvasti mukana ja näin on saatu työllisyyttä kehitettyä ja muun muassa metalliteollisuus on meillä vahvistunut varsin paljon viime aikoina. Ja liikuntakeskittymän kehittämisessä on kunta ollut myös paljon yhteistyössä urheiluopiston kanssa ja on saatu sitä vahvistettua, josta yksi esimerkki on se, että meidän urheilulukio on nyt hyvin vahva oppilaitos ja siellä on oppilaita tällä hetkellä yli 200, josta urheilijoita yli 2/3. Valtakunnassa on ollut menossa 2010-luvulla niin kuntauudistushanke ja sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen uudistamishanke. Ja se on, tai nämä molemmat on virittäneet kuntasektorilla työtä myös Kuortaneella aika lailla. Ja kuntauudistukseen liittyen me olimme mukana kahdessa eri liitosselvityksessä, joiden jälkeen toki valtuusto molempien jälkeen päätti, että kunta jatkaa itsenäisenä myös tulevaisuudessa. Mä uskon, että meillä on hyvä tulevaisuus. Eli meillä on näitä vahvuuksia Kuortaneella, liikuntakeskittymä myös teollisuuden puolella. Ja erityisesti mä näen tämän lapsiperheiden näkökulmasta huippupaikkana. Meillä on lasten päivähoitopalvelut erinomaisella mallilla, samoin koulupalvelut, vapaa-ajan harrastusmahdollisuudet. Että voi sanoa näin, että Kuortaneella perheiden arki on sujuva ja turvallinen. No, semmoinen oli meidän suvun tarina Kuortaneella. Tuliko sulle kylmä? Tuli. Mennään kuule sisälle sitten. Pääsit esiintymään 100-vuotiaan Suomen kunniaksi. Ja sen ison papan syntymäpäivä. No vaikka senkin. Eikö se korsukörki tuu esiintymään? Siinä se Johanneskin aikanansa laulaa. Joo, miksi me muuten asutaan täällä Kuortaneella? Hyvä kysymys. Tykkääksä asua? No joo. Mun mielestä täällä on monipuolinen urheiluopisto ja sitten Kuortane on sopivan pieni ja turvallinen. Ja Kuortaneen luonnossa, siellä on hyvä liikkua. Tuo, mennään. Oh.
lapsille vaan.